No niin. Ja tässäpä on sitten ensi purasu Sonyin uudella linssillä. Elikkä tässä ei oo sitä fisheye-efektiä nyt. Niinku normaalisti action-kamerassa on, että tässä se on pois, että siinä on normaali semmonen virma, joku Jenkessä joku virma näitä tekee, en muista mikä se nyt oli, mutta ulukko, mutta se tekee tämmösiä linssejä action kameroihin ja vaikka mihinkä kameroihin, että niistä on häviää tämä fisheye, eli se ei pyöristä noita reunoja sun muuta. Ole hyvä. Mitä normaalisti nämä action kamerat tekee. Action. Äiti. Voitko nyt antaa sen? Niinkä? Action cam. Action cam test 1. No? Mitä? Niin tosiaan, tässä on nyt ensi puraasu tähän. Ja tällähän sitä pitää sitten kuvalle kaiken näköistä. Kalaa videoita ja sitä videoita ja tätä videoita. Eliami on siihen. Mutta laitetaanpas tuuppiin ja katsotaan, että miltä se sitten kuva näytetään siellä puolella.